Ellie ei voi kuolla nyt. It'll be okay, baby. Stay with me. The number of confirmed deaths has passed 200. The governor has called a state of Ei. Mitä vittu? Vittu huoraa! Let me move this thing. Y'all take it easy out there. Nyt tää on niinku liipolassa. No onko se siinä? Got it. Great, bring it over. Joo. Tänään sitten. Noniin. Tika. Sä laitat ne siihen. No, vittu. Vitun huora. Ladies first. Kuole homo! Tue ääneen, älä kuuntele noit. Periaatteessa ei mun Jonnea tarvitse kuulla, kun Oliver on johtaja. Tomple ei ees tiedä mitä tässä pelissä tapahtuu. Ei niin, mutta sen mä voin sanoa, että tässä pelissä on sellainen tyttö, kuka saa pureman. Joo. Laitan sitten kun aikataulu sallii, just sanoin niin. Hankkisit paidan mikä on oikein kokonen. Here, Joel. Tissit näkyy jo tänne asti. Niin, mut se on eri asia. How do you know the code? Eri asia. Ties vois vaihtua tappaa itsensä. Vittu, täällä on joku sukukokous meneillään. Missä se M? Ei mene Elliä menee. Nyt päästään skeneen vähän murhaan. Tuo Joel on kattonut Last of Us 2. Se on siinäkin vielä elossa. Mä en tiedä mitä se skitsaa. Tässäkö mä pääsen näyttämään skillit? Ei vittu! Get down! Kummat sun mielestä on parempi? Pullot vai tiilet? Pullot. Niissä on kivempi se hajoamisanimaatio. Tiilessä se on vaan sille, ai vittu mä olen tiilä, mutta lasipullossa on niinku se niinku boksahtaa siihen naamalle ja Is the key to finding a vaccine. Oh, Jesus. Fuck you, man. I didn't ask for this. I can't. What if, Joel? What is out there? Mä käyn kuseelle. Pitäis työntää toi tossa silleen. Ryptees paikallaan. Here, patch yourself up. Appreciate it. Vittu kuole! Tää peli ei oo vammaisystävällinen. Mitä vittua? Miksi mun peukalo näyttää tuolta? Issalon paskomismaukuminen meneillään. Lähtössä on tärkeämpi.
Stay underneath it, okay? Just keep it fine. Vittu, sen päänkaaliussa räjähti ja se ei reagoinut mitenkään. Tuleeko Last of Us Part 2 olemaan vuoden 2020 parhaan pelin voittaja? Saako se peli palkinnon siellä skaalassa? Joo, tulee ole 2020 vuoden paras peli ja kaikkia aikoja. Eipä ollut! Näin, ei ollut Why are edes. these all stuck together? Ai, Ready? Doesn't matter how much you push the envelope. näiksä? Jos sä laitat mun kuolemassa jotain chattiin, niin mä alan itkemään. Vittu. Kai tää peli edes antaa mulle ihan vitusti ammoa ennen. Oh, sorry. Vittu. Ei! Ei. Kiitos Elia. Tänne vittu. Tää on hyvä idea varmaan. Monta yritystä menee, että pääsen tän. Jos menee vittu yli 20, niin oot hard mix pussin velkaa. No ei näköjään mennä tuolta. Jos pääset ykkösellä tarjoan hard mix pussi. Okei, nyt mä oon hiljaa, mä alan tryhardaa. Ei! Vittu, vielä yksi. Ei. Anna ammoa, please. Ei. Joo, se oli siinä. Ei. No legit yksi isku. Noniin. Ei tuu hardmiksi. Voi vitun vuoro. Se lähti päälle. Mä löydän toisen kenen. Ei tullu hardmiksi. Tää on niinku pelin paskinko. Näetkö mä itken? Nyt on hyvä aika tälle. Joo, pelin paskinko on kyllä Oliver totta. Paskin on se pedofiilimies. Tää nyt käyntiin. Ai vittu. Ove tarvii avainkortti. Mistä vittu mä saan avainkortti? Siis onks tässä vain yksi generaattori? Okei. Eikö se kun yleensä näissä kohdissa tässä pelissä, ennen kuin tulee tällainen vittuman kohtana, antaa sille ammuksia, että varaudut tilanteeseen.
Mut sit mä kuolen. Ei! Mä vittu! Ei, joo! Okei, vittu. Hei, mut nyt te. Mä tiedän, että siinä on se missä se avain on. Tää vaan päästä se vitun punokare. En mä tiedä, mulla sain äsken avainkortti. Tää vaan vittu löytää se huone uudestaan. Joo. Moro! Ei! Perse! Tää paikka on niin sekava. Johjan ei käännä tarpeeksi nopee. Tummoin viive. Onko se täällä? Okei, ehkä mä hain... Ei, Tomple, nyt et pilaa mun päivää. Se on sellainen gameplani. Käytetään medkitti heti. Come on nyt! Ei nyt vittu tällaista! Ei! Mitä? Et oo tosissas... Noinks mä vetää tän vitun kenen päälle? Ohinko? En unohtanut. Eli nyt on jostain muusta kyse. Onks tää 2 generaattoria yhtä? Vittu yes! MP terveystieto. Terveystieto-OP on pelottava. Täysin samaa mieltä. Peilin välit lässi kohti, että mulla ei mitään hajopia pitäis mennä. Onko Last of Us 2 optimoitu hyvin? En tiedä, en ole pelannut. Onks toi meidän kemia nopea? Jake! Vittu Jake yrittää hukuttaa mua. Eiks Elliä tuu nyt ja... Iso käsi vetää. Ohohoho. Minulta lähtee henki. Oh shit! Voihan persereikä. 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 Oliko siinäkö kaikki? Come on Varmaan Elliä kuulee. Kato, peli on vielä jäljellä. Oi näitkö? Mitä persettä oikeesti? Noin pitäis tehdä ne. Lelukaupassa on easter egg. Alright. Onks tässä se, että mun pitää katsoa toiseen suuntaan ja sit se ottaa sen? Oi Elliä, nyt. Mitä tää tekee? Häh? Noniin. Noin käy ku Elliä koskee. Eli sitten tollain ohut pelti pakkaa konekivääriammukset. Fuck you nigga. Jallu sanoo, että mulla on hyviä striimejä, mutta se ei ikin kato näitä. Jallu on vitu homo. Toihin mä nyt sanoi. Ei vaivaa, se on. Kuta koski Elliä, se on mates. Oot kikkeli. Tollain kielenkäyttö jatkuu, niin striimi loppuu. Look, I like my pants. There is little nigga and big nigga. Rommingilla on köntti. No niin.
Hienoa, opettele pelaa. Vittu, nyt toi lamppu kaatos. Joo, tää taisi olla tässä. Haloo, RNG. Joo. Se on sit siinä. Sun pitää reagoida kaikkiin katsiineihin silleen niinku kaikki kuulit tubettajat. Okei. Okay. No, we're good. Let's go. What is happened? Are they eat now? What? Shit. Chloe, gotta get you all right. Mulle oli se isä. Oh my God. Se veli. Oh my God. Mitä vittua, bro? Goddamn Brian. Told me. And you too. Be nice, man, for sure. Maria, Yeah, go ahead. we're in the control room. Steve's about to start it back up. You want to come check it out? Oi, Oliver! Ellei mulla on heltit lovel, mä en nyt jaksais tätä. Ellie! Tää. Well, I'm sorry. Tommi. Mä oon Joel, mä vittuilen 14-vuotiaille. Tyyppi ei nois videoissa pysy ees 1 sekuntia paikallaan. Ei oo mun ongelma, että mulla on keskittymishäiriö. Sulla on varmaan joku kiusaushäiriö. Joo, toi taitaa häkätä. Opettele pelaa. Jos tälläs on pelkästään koko ajan chatis, niin ota chatin pois päältä. Olet todella hyvä, kiitos. Mä pystyy olemaan paikallaan, kato tää. Sitten... Mä backdraftaan moraan pikaseen. Mitäkään Tomplelle kuuluu nykyään? Olis mä käyttää bouta tässä. Ja sit käyttää Elon Muskon. Fiksu. Taas on spoilerit, että Joeli purtii tuolla. Se muuttuu ihan lopussa. MP Bow. Mä tiedän ihan ok. Toi Jallu. Jallun perhe. En oli liian nuori apinoita. Onks toi Jallu isä? Tässä kohtaa se ja hyppää. Tai misissä. Mitä vittua? Tässä olisi mennyt perseestä läpi. Tästä voisi alkaa pelaa Elli, eli jossain kohtaa peli. Wow. Mä en luvannut mitään. Heittää peitone Joelin päälle, niin ei löydä sitä. Oho! Olisiko tolleen koulussa sit? E-parakista liutaan. Kaveri ammutaan nuolet päähän, niin mennään kattoo sitä kaveria, eikä mennä syödä. Jos me käytetäis vaikka oltais bussipysäkillä, Jonne ammutaan selkää nuolella, niin kyllä mä menisin mieluummin piiloon, kun tuijotan Jonnea silleen. Oha vittu. Last of Us 2 sit kun se tulee. Jos ostatte mulle sen. Tää on kun talvella menis Lidliin ruokavälkällä. Ei, tää on vittu tää. Tästä. Oi. Joo, hyvä aimi tollakin. Tää on ku pizzapuffa. Ei! Oli yksi kuolema. Kääntyy maan kusessa. That is Ellien backpack. Kevät, se vuoden aika oli tosi nopea. Se oli syksy, sori. Aika pikainen vuoden aika. Oi, tässä on hyvä kamerakulma. Ja nyt Joel tulee sieltä silleen.
Sorry. Holy shit, Nick. Stop! Kuvittele sit Last of Us 2, kun siinä on Ellie Last of Us Part 2. Yritän lukaa. No, Joelle. Oliver, soita Jonnelle ja sano, että mitä ottaa takas. Tää on kuin Thomas Levove, vetotelinen speedrunnaa tää. Voin yrittää. Tässä on mun jalka. Oi! Where was the operating room? I ain't got time for this. Where? Top floor, the far end. Oi vittu. Oi mitä vittua, tää on vittu John Wick. Tapaa mut vaan, mä vedän, okei. Nyt mä tiedän miten ne menee täällä. Sori. Jättää loppuu nopeemmin. No vaikea vittu vaan nopeemmin. Et oo tosissaan, et oo vittu, et nyt vittu saatana. Kiva on laittanut tällaiseen checkpointtiin. Mitä vittu? Ei Ellieltä vois satuttaa. Oh no. Come on. No! Let go of her! Let go of her! No! I said get back! Opettele pelaana. Vittu, ei mä just tein tässä koko ajan, mä opettelen. Anteeksi, oiko totta, että first person driving, siis mä olen Esther, niin nyt sillä on mun pää. Saaks Elliellä ole tatuointi part 2? Onko se siinä pureman kohdalla? Mä nyt vammanen ja ajattelen ihan liikaa asioita. Peittääkö se tatuointi ne puremat? Piilottaa sen puremat, ettei jengi tietäisi, että se on immuuni. Ihan fiksu, ihan fiksu. Kaikki hankkii samanlaisen tatuoinnin kuin Elliel on Last of Us Part 2. Silti hankitaan samanlaiset tatuoinnit kuin Elliel. Mietin, että miten vitussa saat tatuoinnin tällaisessa maailmassa? Swear to me that everything that you said about the Fireflies is true. I swear. Vitut. Oh, kato, look how cute. Okay. Oh. Vammanen. Ai, mikä siis toi Joel vai? Se on silleen lievästi. Jois sitten moi moi!